Onko kiva? Mitäs puuhailet? Missäs me ollaan? Where are we, Jimmy? Madison. Uimassa. No, we're not in Madison. Where are we? Wisconsin, though. Dawson. We're in Hazelhurst. Hazel. Hazelhurst. Onko kiva? Mitä sä teet? Mitä sä teet? Mitä Nikolas tekee? Kiipe. Kiipee. Ai jaa. Me ollaan Jared ja Kate. Louden. Jared ja Jane Colen mökillä Hazelhurst nimisessä pikkukylässä Pohjois-Wisconsinissa ja täällä on tosi ihanaa. Nyt on syyskuun 11. päivä ja täällä on aivan mielettömät hellekelit. Todella ihanat. Tossa on niiden purjevene ja tuolla joku kalastaa. Ja täällä on aivan Suomi meininki. Kuinkas meillä on täällä? Hei! Stella. Stellakin otti upeat torkut. Täällä oli niin hiljasta. Nikolas, mitä sä teet? Mitä sä teet? Heittääks Nikolas kiviä? Näytäpäs miten sä heität kiviä. Näytä. Tässä iso kivi. Keppi on tää. Keppi on siellä, niin. Heitäpäs. Hey, one of the things we can do is there's like a one of those resort or lodge places.